Hei! Tänään mä aion kertoa mun kotikaupungista Pietarsaaresta, koska kukaan teistä ei ole varmaan kuullutkaan koko kaupungista, kun joskus suomalaisetkaan ei tiedä, mikä se on ja missä se on. Eli on kyse aika pienestä kaupungista. Siellä asuu noin 20 000 ihmistä, joista yli puolet on äidinkieletään ruotsinkielisiä, mikä tulee ehkä yllätyksenä monelle. Eli Suomen virallinen, toinen virallinen kieli on ruotsi, koska Suomi on ollut Ruotsin vallan alaisena ennen kuin me oltiin Venäjän vallan alaisena. Eli ja pratar svenska också. Eli kiva kaksikielinen kaupunki. Pietarsaaressa on yksi yökerho. Siellä on todella kaunis ranta, meren ranta ja ihan kiva sellainen vanha kaupunki eli skata, jossa on vanhoja suomalaisia puutaloja. Pietarsaari on muuten aika kuollut kaupunki, mutta heinäkuussa siellä on viikon kestävät jaakonpäivät, eli sellainen karnevaali jollain tavalla. Silloin siellä on todella paljon turisteja, koko kaupunki herää eloon ja joka päivä ja ilta on erilaisia konsertteja ja tapahtumia ja esityksiä, tanssia, musiikkia, teatteria, kaikenlaista. Eli jos jostain syystä haluatte mennä Pietarsaareen, niin menkää Jaakon päivien aikaan. Se on yleensä joskus heinäkuun lopussa. Muuten älkää menkö. No ei, kiva kaupunki on. Oli mukava kasvaa siellä. Olen ylpeä pietarsaarelainen. Joo. Mutta ei, kertokaa mistä haluatte kuulla. Laittakaa kommenttia ja kattokaa tämä video monta kertaa niin, että ymmärrätte yli puolet, mitä mä puhun. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!